Noin, sitten jatketaan tuonne uuteen paikkaan. Ei, mä en tykkää tästä ollenkaan. Kohta putoo joku örmy niskaan. Tänne tai tänne. Mä laitan tänne tai katsotaanko täällä. Tuossa on punainen herbi. Ai niin, peranna. No, käydä. Tai käydä sitten. Men. Aha, käydä tuosta. Hard key, mistäkö mä semmosen otan? Hei! Pudottele niitä meikäläisen päälle. Käydään sitten tää tsekkaamassa, mitäs täällä löytyy. Mä oon kyllä luulen, että on aika lopussa. Aha. Kiitos. Magnum parts. Joulu on taas. Joulu on taas. No. Mä teen magnumikin voi paranella, mä luulen, että se oli paranneltu. Aha, sit tulee toinen henkilö. Mä menen ulos, mä menen sisään. Okei, täällä on tämmöstä, onks näin mitään? Täällä kenties. Tossa on sitten tänne. Tossa on ihan väärin niin paroksia. Kai sitten ei oo. Täh, eikö tää onko mitään? Tää on tylsä paikka. Et ota kiinni, perhana. Susta mä haluan nää rauhaa. Niin se yksi örmy lähti. No, sampo tuo. Mutta meitsi käy tota niin... ainakin viemäs vähän tavaroita tonne. Tänne, mutta mulla on semmonen tunne, että kohti joku hyppää niskaa. Ei. Kaksi kertaa tapahtunut, niin ei. Ei. Mitä ne magnumin partit on? Mua nää kyllä häiritsee. Meikäläisen magnumin toi. Ups. Noin. Katsotaan mitä siitä tulee. Aha. No, passaa mulle. Se onko mun mielestä se edellinen magnumi paljon hienomman näköinen, mutta makkasin sitten sovi kiistellä. Noin. Joo, mulla on tovera life, juu, enkä en mä pärjää. Mikä on kun. No niin joo, siinä yhtä paikkaa tarvitsi kans kortin, mutta... enkä lähde sinne uudestaan. Tänne tarvitsee kans. Tsh,
mielenkiintoinen paikka kyllä. Umbrella. Niin kuin Rihannan biisissä. Ah, terve, mikä sä oot? En tiedä, mutta et oo kauan siinä. What? Hei, sinä. Irti musta. Ai, irti musta. Tän minäkin. Toivottavasti täältä löytyy. Ei niin mitään. Aha. I can't reach computer. Nyt sun pitäis. Aha. Se on kumma kun on kestävä. Yhtäkkiä. Yes. All right. Pistää se, mikä me saatiin. Noni. Please wait. Okei, no niin. Saatiin toi auki. Mutta mitä me sillä tehdään? Tässä me lähtee takaisin. Koska tota niin. Toimisiko se hissi tai jotain? Koska täällä meillä ei enää mitään tehtävää, me ollaan kaikki tarvittava saatu. Sitten varmaan vaan takaisinpäin. Oho, tästä meni aika pöveliä. Pois. Etkä hyppää liikkeelle mun. Et kehtaa. Hyvä. Siellä on se yksi paikka, minkä mä kävin silloin katsastamassa. Se pitäisi varmaan käydä uudestaan. Noin. Joo, no, mä en muuta oikeastaan mitään. Sitten mentiin. Backtrack. Where's Ada? No niin, sitten lähdettiin. Hetkinen, tuohon tarvitsee joku juttu. Aha, tuohon tarvitsee joku. Joku tommosen tota noin. Kortin tai jonkun, niin sillä pääsee eteenpäin. Mikä se voisi olla? Noin. Ylös käypi tie. Tähän vaiheessa on hyvä laittaa quick save ja noin. Eikä mitenkään kuoleminen tapahdu tai muuta vastaavaa. On sitten ikävää, kun kuolee kaukaa. Ah, tekit vielä tää. Jes, kiitos. Ei, omaa mokaa, mutta niinkäs teet. Sitten toiseen paikkaan. Siis oikealle. No niin. Oikealle. Niin kuin right.
miksi poliisi pitää aina pamppua vasemmassa kädessä? Koska asiakas on aina oikeassa. Olipas kuiva. Noin, quicksavea taas kehiin. Tarkistetaan mikrofonin pitävyys. Käydään tsekkaamassa, ettei täällä ole örmyjä. Hetkonen, mikäs täällä on? Katsotaan tsekkaa.